No niin, meikäläinen on Sensei-tikku. Ihan mikä vaan. Oltais tänään taas Ratchet & Clankin parissa. Mä ajattelin tehdä nyt ihan super monta jaksoa tästä. Sillä mä haluan päästä nopeasti läpi. Että päästä aloittaa muita pelejä tän varrelle. Mut niin tosissaan, kun ollaan tää päästä läpi varmaan sen Sly 2 vedetään niinkaan läpi. Me ollaan aloitettu jo siitä ekaa osaa, et mä yritän nyt eka vähän kuvailla tätä, että tää on sit pois alta. Hetkinen, me tullaan ostamaan nyt uusi ase. Joo, kyllä. Nostamme blasterin nyt. Oho, mä en nähnyt, että oli tommonen, mut vähän hiljäämää sit samalla. Siitä sinne mahtavaa pultteja. Tää ei riitä. Vaan jähmä. No, mikäs siinä? Mennään nyt kumminkin tekee tää reitti täältä. Ei! Jee! Eihän se pitää mennäkin. Taas siitä. Siitäkin. Ja tää on lagittu. Nyt on kuulettu, miksi mut on kirjattu ulos PSN-verkosta? Kertokaa syy. En oo tehnyt mitään vielä. Joo, varmaan tiedät mistä pelistä. Oisko Cooperin Sly? No, oisin se. Tässä on kyllä hyvät musiikit. Joka kentässä on joku musiikki. Se on just hyvä. Ei toi ainakaan tylsää. Sattuu vähän pultteeksi. Se on vähän tyhmällä mennä vaan pulttien takia tuhlaa näin paljon aikaa. Ja jos jotkut haluaa oikeesti ostaa sen rynon, niin kyllä. Se on niille aivan pikku ajan tuhlaus. Se on niin hyvä ase, että sitä parempaa ei voi olla. Oikeesti. Ihan crazy. Mutta Sydney. Oho! Ammaa löytyy. Ei mennä silattu, pitää aina pyöritellä ja hyöritellä. Tää kiekka on vika. Kato, just tolleen kokonainen kiekka saatiin siitä. Ui, Bomb Glove. Mä en kyllä yhtään tykkää tästä aseesta. Tää alussahan jees, mut niinku ihan saisenders. Väheltti, mutta tarvitaankin. Se on niin jännittävää vetää yhdellä heltillä, et kuoleeko vai eikä kuole, mutta yleensä niin käy, että ei kuole onneksi. Toi blasteräjä, se on ärsyttävää. Tai no ei tuolla blasteriin, mutta sen näköinen ase kumminkin, se on ärsyttävää tyyppi. Taas siitä. Ja nyt meillä vähän helttiä. Au! Jaa, sit jakoa vai? Tämähän menee nopeasti. Olisiko 10 tykkäystä mitenkään tälle jaksolle mahdollista? Kertokaa se. Siellä kommenttiboksissa. Kaikki vaan tippuu. Morjes! Tää kommentaari saattaa olla tosi tylsä tähän päälle. Sori, mä en vaan keksi mitään puhuttavaa, mutta mun tekee mieli pelata kyseistä peliä. Tuo vaan juoksee karkuun, mua ärsyttää. Panokset loppu tää pärän takia. Joo, sori, ei pitänyt kiroilla. No toi ei kiroilu, toi on vaan ruma, niin mites? Nyt ihan sillä linjalla ollaan. Moro! Kyllä mäkin osaan liekin heittimen lampua. Yksi heltti, vähän meillä on paljon. No sitä reitti on kohta käyty. Ei tullut kumminkaan tää reitillä yhtään checkpointti. No se olisi ehkä liian helppo kummiskin, mut kummiskin. Heltti. Ai, sit mennään ylöspäin. Nyt ollaan vähän isompi vastus. Mut ei se ois paha. Ei ollut vastusta. Ai pikkurobot on kyllä. Ei tuolta helttiä. Meidän tulee ylös. Meillä otetaan pultteja. Ui helttiä. Nyt on taas täydet. Mahtavaa.
Moro! Sieltä taas vähän pultteja ja heleettiä. Kyllä kelpaa. Just tän täytyy saada semmonen ase. Ei, se on jo tuolta. Down! Melkein tiputtiin. Se ei ois ollut hauskaa. Avannon se ei ois ollut hauskaa. Blasterin näköiset äijät. Tai blaster-aseen näköiset aseäijät. Se on se oikein. Okei, tästä kulmasta näkyy, että ne faanii meikää täällä. Me voidaan ohittaa tää tälläkin. Tää on kyllä hyvä. Täällä voidaan imennyt pultteen tommosia very sacky. Täällä voidaan imeä noit pultteja ja noit pikkurobotteja. Noin. No niin, tulkaa kaikki näin. Tää on oikeastaan aika hullua se. Mikäs reitti meillä on sitten? Nyt riittää ainakin blasteriin, hei. Vai paljon meillä on tuohon ammuksia? Täytee vaan. Tidii! Blaster! Blasteri on se juttu. Häkkäröintiin tuolla, hitto. Mä muistan nää kaikki mäsit melkeinpä ulkoa. Siinä. Lasers are mounted on each ring of the invincible. Aim the lasers at the receptors on the Noniin. outside ring to turn them green. All receptors must be green before the invincible. Tää vielä johonkin kohtaan. Nonni. Tää oli helppo. Blasteri on pakko katsotaan niin upea ase oikeesti. Hirveä vessat. Paskahätä. Perhana me ei päästä. Oi me päästään. Swingshotti siinä. Ai mulla joskus tää kyseinen peli jäi lagaa tähän kohtaan, että tuolta ei tullut se. Noi jutut ei tullut. Toi kyllä vähän harmittavaa. Se mun on itekin pakko myöntää, että se harmitti se homma, että joutuu aloittaa alusta tärreitä. Joutu kuolemaan, no, mutta eikä niin iso juttu se kuolema oo tässä kyseessä pelissä, mutta mitä mä sanoin? Varmaan pienen olisi ottanut hirveän moista pultit tostakin hommasta. Mutta tää on kyllä vähän ärsyttävää. Mä en tykkää tästä yhtään. Mä ihan vartavasti jätin tän vikaksi. Noin. Ui vitsi, mä säikähdin. Ei kannata näin pitää ympyrää pohjassa. Noni. Se meni läheltä. Woohoo! Mahtava. Käyttäis tulla semmonen kans. Mitä helvettiä? Ei kyllä tullut mitään. Jumalista. Taas tää bugas. Päätä alas sitten. Näitte, ettei tullut mitään. Tolle mulla on bugannut tää monta kertaa. Sais vähän niinku korjata tätä bugia, että toinen kerta kun se tuli jo, että perhana toi meni lähelle, ettei joltais päästä. Hirveä veskihätä. Noin. Tää on kyllä hyvä laatu. Tää on parempi laatu kuin ne PS2-versiot. Signifinity tilasta HD Trilogyn. Kun näki kuin hyvä laatu, tästä tulee sen PS2-versioihin verran. No niin, nyt kato vasta tuli. Ei herran jumala. Rägis, onko rägis? Onko rägis?
No niin. Tohon noin ja tää johonkin vielä. Mahtavaa. Se on toi jättityyppi. Juuri toi. Yeah! Woohoo! Damn! Noin. Joo, tää mappi oli tässä. Me nähdään ensi jaksossa. Katsotaan minne mennään ensi jaksoon. Ensi jaksossa me menemme tonne sitten. No se on sen video. Moro!